Joo, me ollaan nyt täällä Säätytalon toisena aamuna lähettämässä ilmaan näille Säätytalon sisässä olevien puolueiden vaalilupauksia heidän puolestaan. Me tehdään täällä symbolinen, eli he tekevät käytännön tuon työn tuolla sisällä. Ja tämä nimenomainen tapaus on RKP:n vaalilupaus, veropohja laajaksi. No, lopullisia uutisia ei ole tietysti tullut, mutta sanotaanko näin, että epäilen vahvasti, että veropohja ei laajene. Tuloerot pienenevät, köyhyysaste laskee, SDP. No, niin kuin me ollaan jo tämä alustava ehdotus tänne Säätytalolle saatu, niin kaikki leikkaukset kohdistuu tavalliseen kansaan, keski- ja pienitulosiin, ja kaikki helpotukset kohdistuu yrityksiin ja suuritulosiin. Eli köyhyysasteen laskemisesta, niin no, leikkauspolitiikka nyt tunnetusti ei ole sitä ainakaan Euroopassa tehnyt, ja tuskinpa tämä Troikan poppo täällä tekee siitä yhtään sen paremmin. Ja sitten taas vasemmistoliitto, mitä todennäköisemmin tulee näyttävästi torjumaan tämän esityksen, joka tässä on, mutta laitamme sen silti tuonne leijumaan, koska tosi tilanteessa, pidäpä tuosta kiinni vähän Simo, tosi tilanteessa senkään painoarvo ei olisi ilmapallon kantokykyluokkaa suurempi. Kyse on siis siitä, että Arhinmäki saa nyt mahdollisuuden näyttävästi torjua opintorahan lainapainotteisuuden, jolloin meillä on jämäkkä ja hyvin toimiva opiskelijoiden asiaa puolustava ministeri. Niin siis Sixpackin konsensushan konkretisoituu tässä, että on meillä koko hallitus koottu, että gotta catch them all. Ja yhdessä konsensuksessa niitä nyt lähetetään niitä vaalilupauksia ilmaan. Siinä on meidän sateenkaaripelle hallituksemme. Joo, mikä se olisi? Sateenkaaripelle. Ei, eikä oli, se pelle ole. Oli. Sateenkaarityperys. Sateenkaarityperys hallituksemme. Joo. Kokoontuu tuolla taustalla. Tässä pallot edustavat erilaisia poliittisia näkemyksiä, jotka kaikki mahtuvat kivasti samaan sateenkaareen. Ketään ei syrjitä tästä sateenkaareen. Eli laukaisuhetket on lähellä. Tuolla sisällä kokoontuu hallituksen budjettiriihin, tuolla sisällä Säätytalossa. Ja me ollaan nyt auttamassa heitä tämän projektin kanssa. Eli me ollaan lähettämässä ilmaan hallituksen eri puolueiden vaalilupauksia. Suomen pankki on ryöstetty, roskat ovat edelleen vapaana. Samaa mieltä. Ja katsotaan, mitäs täällä lupauksia on. Mikäs lähtisi ensimmäisenä? Tuosta löytyy yksi. RKP, veropohja laajaksi. Mutta mulla on vähän vahva fiilis ainakin noiden alustavien esitysten pohjalta, että veropohja ei tule laajaa. Korkeintaan pysyy samana. Eli RKP ei kestä. Sinne meni. Sitten seuraavaksi. Riittävä toimeentulo kaikki. Kristilliset. Okei. Okay. Tätähän ollaan nyt tekemässä niin, että etenkin opiskelijoiden toimeentulo on ehdotusten mukaan ainakin ollaan pienentämässä tai tekemässä enemmän lainapohjaksi, joka tarkoittaa, että valtio ei ainakaan ole tehnyt mitään tämän eteen, että jos opiskelijat tulevat tällä ehdotuksen läpi mennessä toimeen, niin se on kyllä heidän omaa taloudellista itsenäisyyttään. Että sillä tavalla, että moi kristillisten lupaukset. Toisemme ja lähetetään tämä yhteisvoimin. Toisella kädellä kätellään, no mä voin pitää tätä. No niin. Joo. Eli nyt opintorahaosuutta opiskelijoiden opiskelijat kiittävät. Kiitos. Kiitos teille, hyvä vasemmistoliitto. Kiitos hallitus. Eli sellainen vaalilupaus nyt. Sitten lähtee.